tänään Norjan kohteena tietokone. On siinä. En lähti jotain irti. Sitten takaisin. Pistetään ne uudet ohjelmat sisälle. Pistetään kunnolla kiinni. Pistetään työkaluja. Se on nyt siellä aika hyvin sisällä. Tilaamme uutta maalia pintaan. Tämä kaunis väri pintaan näin. Tällä tavalla näin. Ensivalmennuksen opettamiseksi voimme polttaa maalin kuivaksi. Kaunis pinta, joka ei ollenkaan näytä sormiin. Merkit sun muuta eivät näy tässä. Voi vähän ottaa maalia sitä rinnan. Näin, niin saada nämä hienot merkit näkyviin täältä näin. Tällä näin. Noin. Vaikka täällä on kaiken näköisiä, niin merkit voi olla toki eri värillä. Näin. Kaiken turvallisen nimissä on hyvä ottaa aina akku irti ennen kuin voidaan tekemään mitään. Tekempiä operaatioita. Sitten kun etupuoli valmis, ei jatkeessa. Takapuoli. Asenne voi tämä kiintoleita tänne kiinni. Näin. Se voi vähän pistää vastaan. Kyllä se siinä on aina mennyt. Noin. Vielä hienosti näkyy. Sinun aina on kokonaisuuden kuin kaunissa on näin yleensä. Nämä on tällaisia pieniä, vaan ei enää sun oikein mitään oikina tullut, mutta akulle kun ei oikein niin kuin ole tuossa normaali alkuperäinen paikka sovi, niin sitä voi aina pistää uutta paikkaa ja se on hyvä vähän suhtella siellä. Tulee hyvin, niin pysyy siellä, ettei tuu jälkeen tai sitten mitään. Sitten vaan lahja paketti. Se voi sitten antaa kaverille tai sukulaiselle tai kellekä ikinä haluaa. Se on siinä. Täydellinen, jos en sanoisi. Kiitos, että olet vegaan.